Topi tänään paluu treeneihin pari päivän huilin jälkeen. Taisi olla ihan paikallaan ottaa 2 päivää ihan easy. No oli kyllä. Tämä oli kuitenkin vaikkakin vain 2 pelin reissu, mutta 2 tosi haastavaa peliä, niin kuin ne tahtoo vieressä olla. Niin. Sitten, mitä pitemmälle kevättä kohti mennään, niin jos on paikka huilata, niin kannattaa käyttää hyväksi. Niin kova on tahti ollut muutenkin. Ei tässä ole näitä parin päivän huileja tainnut joulun jälkeen olla yhtä. No joo, siinä oli se Sveitsin reissu ja sitten 3. päivä jatkettiin sarjaa. Ne tulee välillä ihan tarpeeseen henkisesti ja fyysisesti. Tuntui, että tänään oli into piukeen aika moni kundi ainakin tuossa treenin alussa. Oli joo, että sen se teettää sitten, kun pari päivää tuossa antaa vähän mielellekin lepoa, niin on kiva kyllä tulla sitten paiskiin hommia. Että oli kiva palata askiin. Mikä oli tänään tavallaan se isoin teema tuolla jäällä? No varmaan se, että saa vähän koneita käyntiin. Että tietenkin vähän jotakin pelillisiä juttuja, mutta niihin varmaan palataan sitten huomenna enemmän. Niin, seuraava vastustaja on sarjakärki ZSK, ensimmäinen kohtaaminen Moskovassa päättyi 3-4 jatkoajalla. Millainen fiilis itselle jäi siitä pelistä? Enemmänkin oli varmasti otettavissa sieltä. Oli joo, että siis kaveri kyllä hienosti hallinnut liikaa tälle vuodelle, mutta siis jälleen kerran nähtiin se, että tekemällä paljon yhdessä töitä, niin pärjää sarjassa kuin sarjassa, että ei siellä heidän pelissä sille älyttömiä taikatemppuja ole. Tosi työtelijäs nippu, mihin me ihan varmasti kyllä pystytään vastaan. Oliko se jotain poikkeuksellista sun mielestä, miten ZSK pelasi? Tuli kuitenkin tosi kovaa päälle, mikä ei ehkä ihan ole tyypillistä kaikille KHL-joukkueille, varsinkaan kärkijoukkueille. No ei välttämättä ole sille niin tyypillistä, mutta se oli työtelijäs kurjalainen joukkue ja sillä yleensä saattaa jonkun pelin voittaa. Samoihin asioihin luottaa ja tietysti jokeritkin, mitä pitää sunnuntain tehdä paremmin kuin viikko sitten, että pisteet jätän. No kyllä me voidaan mun mielestä vielä enemmän. Me voi olla paljon aktiivisempia niin kuin puolustuspelissä, voi antaa enemmän painetta. Meillä on kuitenkin niin hyvin liikkuva joukkue ja sitten sama homma kiekollisessa peli, että vaikka sieltä kuin vastustaja yrittäisi paineista ja antaa painetta, niin kuitenkin pystytään hyvin liikuttamaan kiekkoa ja jätkät hyvin ja luistelee, niin pystytään siinäkin ehkä pysymään kiekossa paremmin, että ei tarvitsisi sitten meidän olla koko iltaa sitten trapissa tai olla karvaamassa takaisin sitä kiekkoa. Että vähän semmoista aktiivisuutta ehkä molempiin suuntiin. Pitää tähän loppuun kysyä, joukkojohtaja Ketterer oli nyt palannut Anaheimin lomalta, milläs meillä joukko otti Maken vastaan? Hyvillä mieli, oli kiva nähdä, että äijä tuli kunnossa takaisin, että ei mitään, oli ruskettunut, ei ollut hirveästi olla, että mä en tiedä, ollaanko siellä oltu sitten baarissa koko reissu, mutta sitä täytyy kysyä häneltä. Loistavaa, kiitti Topia ja tsemppiä sunnuntaina. Kiitos.